Ovatko arvot vaipuneet horrokseen? Miten niihin saadaan kipinää? Minä törmään usein näihin kysymyksiin. Ohjaavatko arvot päivittäisiä valintoja? Tukevatko arvot strategiaa? Ratkaisevaa on, miten arvot on synnytetty. Jos ne syntyivät pienessä porukassa ja jalkautusta yritettiin keskustelun kautta, arvot eivät yleensä lennä. Tarvitaan parempi tapa. Mennään syvälle ja lähdetään alhaalta ylös tehdään arvokartoitus online-kyselynä kaikille. Saadaan selville, mikä ihmisille on todella tärkeää ja miten asioiden halutaan olevan. Valitaan 3-4 suosituinta arvoa, katsotaan, että ne sopivat strategiaan ja muotoillaan niihin kipinää. Tiimit ja yksilöt luovat arvoille tarinat, jolloin löytyy yllättävästi uusia tapoja toimia. Kulttuuri ei syö enää strategiaa aamupalaksi, vaan ne nauttivat yhteisen brunssin.